Järjestä tapahtumasi upeassa Turun VPK:n talossa Eskelin kadulla. 1892 rakennettu uusrenessanssia henkivä talo monipuolisine saleineen on mahtava paikka erilaisille juhlille, näyttelyille ja konserteille sekä kokouksille ja konferensseille. Meillä tapahtuman järjestäminen on helppoa. Hoidamme tarvittavat vahtimestari, järjestyksenvalvoja sekä vaatesäilytyspalvelut. Suureen juhlasaliimme mahtuu jopa 500 henkeä. Salin etuosassa on esiintymiseen sopiva näyttämö ja sali voidaan kattaa noin 300 hengelle. Tilojen lisäksi järjestämme mielellämme tarjoilut monen ruokalajin illallisista kahvituksiin. Toisessa kerroksessa sijaitsevat pienempiin tapahtumiin soveltuvat peilisali sekä juhlasalia kiertävä parveke. Tilojen pohjapiirrokset löydät verkkosivuiltamme osoitteesta www.turunvpk.fi. Parveke sopii hyvin esimerkiksi näyttelytilaksi. Pienemmät salit taas ovat ihanteellisia 50-100 hengen kokouksiin ja luentoihin tai vaikkapa vihkimiseen. Kokouspaketteihimme sisältyy kalustus, äänentoisto ja tarjoilu. Tarvittaessa järjestämme myös anniskeluoikeudet. Uudistukset, kuten hissit ja liuskat, takaavat toimivan sisäänpääsyn myös liikuntaesteisille. Käytettävissäsi Turun VPK:n talo.